Nyt on vuorossa varsinaisten kantapään kavennusten neulominen. Kantatilkun silmukkamäärä jaetaan 3 osaan niin, että yleensä ne jaetaan tasaisesti jokaiseen 3 osaan yhtä paljon, mutta tässä sukassa jakominen ei mene tasan, joten olen jakanut sen niin, että vasemmalle tulee 11 silmukkaa, keskelle jää 11 ja oikealle 10. Ja tällä tavalla jakamalla voin tehdä sitten niin, kun kavennukset loppuvat. Olen täällä päässä, jossa suoritetaan viimeinen kavennus ja pääsen suoraan poimimaan silmukoita täältä kantastilkun sivusta ja jatkamaan eteenpäin. Ja oikealla tehdään edelleenkin puolipatenttia ja ensimmäinen silmukka nostetaan neulomatta. Ja neulotaan tämän ensimmäisen kavennuskohdan ohi tuonne viimeiseen kavennukseen. Ja tässä kavennus pitäisi suorittaa niin, että neulotaan molemmat kavennettavat silmukat ja vedetään niin sanottu ylivetämisen kavennus, eli vedetään jälkimmäinen ensimmäisen yli. Mutta tässä kavennuskohdassa käytän yleensä sellaista kavennusta, että neulonkin kahden silmukan takareunat yhteen. Ja silloin saan ulkonäöllisesti samannäköisen kavennuksen kuin ylivetämisen kavennuksella. Sitten puikon loppuja silmukoita ei neulota, vaan käännytään ympäri. Ja nurjalla neulotaan nuriin vain sillä tavalla, että ensimmäinen silmukka nostetaan neulomatta. Sen jälkeen normaalisti nurin. Ja tässä neulomme nurin yhteen. Näin. Sen jälkeen taas käännämme työn. Ja ensimmäinen silmukka otetaan neulomatta. Ja neulotaan puolipatenttia seuraavaan kavennuskohtaan. Ja taas viimeinen silmukka tästä keskiosiosta ja seuraava kavennettava ja takareunat neulotaan yhteen. Ja kavennuksia jatketaan niin kauan, kunnes kaikki silmukat loppuvat kummaltakin näiltä sivuosuuksilta. Sen jälkeen siirrytään poimimaan kantatilkun sivusta silmukoita.